Minä olen Minna-Leppä Kynnäs, olen yleislääketieteen erikoislääkäri koulutukseltani. Toimin esihenkilönä Mehiläisen ulkoistulla terveysasemilla Jyväskylässä. Tällä hetkellä opiskelen Jyväskylän avoimessa yliopistossa henkilöstötyö ja johtaminen sosiaali- ja terveysalan opintokokonaisuutta. Minulla on useampi eri johtajuuteen liittyvä koulutus taustalla, mutta halusin vielä lisää opiskella tätä aihetta ja innostuin näistä opinnoista sen takia, koska tässä pystyy hyvin räätälöimään eri opintokokonaisuuksia ja valitsemaan sellaisia asioita, mitkä minua erityisesti kiinnostaa. Kiinnostuin tästä ohjelmasta sen takia, että tässä on johtamiseen erittäin laaja kattaus terveydenhuolto- ja sosiaalialalta ja se, että tässä voi vapaasti valita, mitä osioita haluaa itse käydä läpi. Eli koko paketti olisi ehkä liian laaja minun tarpeisiin tällä hetkellä, mutta mä pystyn sieltä räätälöidään esimerkiksi terveystaloustiedettä, mikä mua kiinnostaa. Niin. Opinnoissa on ollut todella mielenkiintoista tavata hyvin eri aloilta, sekä yksityiseltä että julkiselta puolelta, sosiaalipuolelta, erilaisissa elämäntilanteissa olevia ihmisiä ja sitä kautta saada lisää kokemuksia ja voi myös vertaistukea. Opiskelut on tehty etänä. Paljon ollaan Moodlessa ollut ja on ollut etäluentoja ja tietysti nämä kaikki, kun ne tekee sen työpäivän, oman työpäivän jälkeen, niin on osittain tietysti välillä tuntunut raskalta, mutta toisaalta näin aikuisena sopii se, että saa opiskella silloin, kun itse haluaa. Eli opintoja oli tosi helppo räätälöidä omaan arkeen sopivaksi. Ja avoimessa yliopistossa opiskelut on onnistunut erittäin hyvin ja osassa opintoja on akateemista kirjoittamista, mikä olen kokenut pitkän ajan jälkeen hankalana, kun omista yliopisto-opinnoista on aikaa, mutta siihenkin on saanut todella mahtavasti tukea ja lisäopetusta.